Moi ja tervetuloa. Mä oon Miikka Linna, elämäntapamuutosvalmentaja. Mä teen töitä ihmisten kanssa, joilla on yksi yhteinen ongelma. He on yrittäneet saada painoa ja terveyttä hallintaan pitkään, ahkerasti, vilpittömästi, mutta tuntuu, että se ei silti onnistu. Tämän päivän videolla me puhutaan aineenvaihdunnasta. Ei siitä, että mitä sulle on kerrottu, vaan siitä, mitä oikeasti tapahtuu, kun sun keho lakkaa reagoimasta siihen, mitä sä teet. Me käydään läpi 3 asiaa. Ensinnäkin, miksi aineenvaihdunta jumittuu ja kuka on siitä vastuussa. Toiseksi me käydään Jounin tarina läpi, plus 40-vuotias mies, joka yritti pitkään, mutta tuloksetta saada painoa putoamaan. Ja mitä me Jounin kanssa löydettiin ja muutettiin, kun alettiin yhdessä tekemään töitä. Ja kolmanneksi hormonien rooli, koska siitä puhutaan yleensä painonpudotuksen yhteydessä ihan liian vähän. Jos sä oot joskus miettinyt, että miksi sä et laihdu vaikka sä yrität, niin kannattaa katsoa tää video loppuun. Hypätään suoraan asiaan. Sulla on hidas aineenvaihdunta. Sä oot varmaan kuullut tän kenties jopa omasta suusta. Tää lause on yksi yleisimmistä ja yksi haitallisimmista tarinoista, joita ihminen voi itsellensä kertoa. Syy siihen, miksi näin on se, että se tekee susta uhrin. Se sanoo, että tässä ei ole mitään tehtävissä, se nyt vaan yksinkertaisesti on näin. Mutta tää ei pidä paikkaansa. Aineenvaihdunta ei ole kiinteä luku, se on dynaaminen järjestelmä, joka reagoi jatkuvasti siihen, mitä sä teet. Ja tässä on se kiinnostava osuus. Kun sä syöt liian vähän, pitkään, sun keho sopeutuu. Tieteellinen nimi tälle on adaptiivinen termogeneesi. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että keho laskee sen omaa peruskulutusta, jotta se selviytyy sillä energialla, mitä se saa sun ravinnosta. Eli se dieetti tekee susta sellaisen henkilön, jonka kroppa polttaa vähemmän eikä enemmän. Ja sit sä ihmettelet, että miksi se paino ei laske kestävällä tavalla. Tää ei ole sun vika, mutta se on selitettävissä ja täysin korjattavissa. Ton dieettikulttuurin suurin vale on se, että syö vähemmän, liiku enemmän. Se toimii ehkä muutaman viikon tai muutaman kuukauden, mutta suurimmalla osalla keho alkaa sopeutumaan, varsinkin jos sulla on entuudestaan paljon ylipainoa. Ja sit sä tarvit enemmän rajoituksia ja sit sä et enää jaksa. Sitten tulee syyllisyys, turhautuminen ja sit sä aloitat taas alusta. Tätä kierrettä voidaan kutsua myös termillä jojolaihdutus ja se on enemmän sääntö kuin poikkeus laihdutuspiireissä. Ratkaisu ei ole syödä vähemmän, vaan ratkaisu on opettaa sun keho polttaan sitä rasvaa. No miten se sitten tapahtuu? Me palataan siihen hetken päästä, ensin mä kerron sulle Jounin tarinan. Jouni otti muhun keväällä yhteyttä, plus 40-vuotias mies. Työ sisältää paljon istumista, muutama lapsi, käynyt säännöllisesti salilla ja yrittänyt syödä terveellisesti, vähemmän leipää, enemmän salaattia, ei makeisia tai muita herkkuja. Mutta paino ei ole kuitenkaan liikkunut kunnolla useampaan vuoteen, eikä Jouni ollut saanut pysyviä tuloksia aikaan. Jouni sanoi mulle ensimmäisessä puhelussa, että onkohan mulla joku geneettinen ongelma, kun tuntuu, että mikään ei auta ja millä muulla tää selittyisi. Me aloitettiin yhdessä siitä, että me selvitettiin, mitä hän oikeasti söi. Ja sieltä syömisestä oikeastaan se pääsyy löytyikin. Jouni söi kokonaisuudessaan liian vähän proteiinia ja liian paljon piilokaloreita erilaisista lounaspöydistä. Jounin keho oli käytännössä sopeutunut matalampaan kulutukseen, se poltti vaan sen, mitä se oli tottunut saamaan, eikä se ravinto sisältänyt riittävästi niitä rakennuspalikoita, jotka tukee rasvanpolttoa. Ensimmäinen asia, joka me korjattiin valmennuksessa, oli se kalorisaanti ja proteiinin lisääminen jokaiselle aterialle. Sitten me tehtiin siihen päälle hyvä tasapaino päivittäisen aktiivisuuden ja voimaharjoittelun välille ja treeni ja ravinnon lisäksi tietysti priorisoitiin uni ja stressin hallinta. Noin kuukauden jälkeen ja 5 kiloa kevyempänä Jouni sanoi mulle, että tuntuu oudolta, että tää on mennyt näin paljon helpommin kuin mä koskaan osasin kuvitella. Ja vajaan 3 kuukauden kohdalla Jouni on nyt noin 10 kiloa kevyempi. Toki painoa paljon tärkeämpää on se, että Jounilla on nyt paljon enemmän energiaa tehdä töitä, olla läsnä sen perheen kanssa ja treeni ja arjen aktiivisuus on käytännössä autopilotilla kulkevia rutiineita. Sitä treeniä eikä kävelylenkkiä tehdä rangaistuksena, vaan sen takia, että se tukee sitä hyvää oloa. Ja tää on se muutos, jota mä jokaisen valmennettavan kanssa myöskin tavoittelen. Tää Jounin tarina ei ole mitenkään poikkeuksellista, se on yksi erinomainen esimerkki vaan siitä mallista, joka toistuu uudelleen ja uudelleen mun valmennettavien kanssa. Kun sä syöt oikein,
oikeaa ravintotiheätä ruokaa ja rakennat elämäntavat sen ympärillä siten, että tukee sun terveyttä, sun keho alkaa taas toimia sun puolesta eikä sua vastaan. Puhutaan hetki myös hormoneista. Ei siksi, että ne on trendikkäitä, vaan siksi, että se on aidosti relevanttia silloin, kun puhutaan painonpudotuksesta. Tässä on 3 hormonia, jotka vaikuttaa rasvanpolttoon enemmän kuin useimmat tietää. Ensimmäinen on kortisoli. Kortisoli on käytännössä stressihormoni. Kun sä elät stressaavalla tavalla työn, perheen, univajeen tai muun kiireen kautta, sun kehon kortisolitasot on kroonisesti koholla. Ja korkea kortisoli käskee sun kehoa varastoimaan sitä rasvaa erityisesti sinne vatsan alueelle. Se myös lisää sun nälän tunnetta, erityisesti makeen himoa ja rasvaisia ruokia kohtaan. Eli jos sä elät stressaavasti, sun uni on huonolaatusta, sun keho kemiallisesti vastustaa rasvanpolttoa ja se ei ole tahdonvoiman puutetta, vaan se on kemiaa. Toinen hormoni on insuliini. Insuliini on käytännössä verensokeritapainon hormoni. Kun sä syöt nopeita hiilihydraatteja, sokeria, valkoista leipää, mehuja, sun verensokeri piikkaa ylös ja silloin myös insuliinia erittyy haimasta. Se korkea insuliini käytännössä estää rasvan palamisen, koska sun keho on varastointitilassa. Tätä ei tarvi ollenkaan pelätä, mutta se auttaa sua ymmärtämään sen, että miksi tasainen proteiinipitoinen syöminen toimii paremmin kuin se, että sä napostelet jatkuvasti, syöt lukuisia aterioita päivässä ja syöt hiilaripitoisia aterioita. Kolmantena on estrogeeni ja testosteroni. Tämä koskee erityisesti plus 40-vuotiaita miehiä ja naisia. Kun nämä hormonit laskee luonnollisesti, sun lihasmassan ylläpito vaikeutuu ja rasva varastoituu ihan eri tavalla. Erityisesti naisilla se varastoituu vyötärön ja vatsan alueelle. Tää ei ole kohtaloa, mutta se vaatii erilaisen lähestymistavan kuin silloin nuorempana. Enemmän voimaharjoittelua, enemmän proteiinia, enemmän panostusta siihen unenlaatuun. Nämä ei ole mitään niksivinkkejä, ne on hormonibiologiaan perustuvia vastauksia ja vinkkejä. Kun sä ymmärrät tän, sä lakkaat syyttämästä itseesi ja alat tehdä niitä asioita, jotka oikeasti toimii. Toki se edellyttää sitä, että sä myös otat itse vastuun siitä sun omasta hyvinvoinnista ja terveydestä. Eli tällä videolla me käytiin läpi 3 asiaa. Aineenvaihdunta ei ole rikki, se on sopeutunut. Jounin tarina osoittaa, että se muutos on mahdollinen silloin, kun meillä on oikeanlainen lähestymistapa. Ja hormonit vaikuttaa enemmän kuin suurin osa ihmisistä edes ymmärtää. Mutta niihinkin voi vaikuttaa ihan täysin elämäntavoilla. Jos tää video avasi jotain uutta, kommentoi tuohon alle, mikä näistä 3 asiasta resonoi sulle eniten, aineenvaihdunta, jounin tarina vai hormonit. Mä luen ja vastaan joka ikiseen kommenttiin. Jos sä haluat henkilökohtaista apua sun oman tilanteen selvittämiseen ja aukaisemiseen, linkki on tossa mun biossa. Varaa ilmanen 20 minuutin alkukartoitus, niin katsotaan yhdessä, että miten sun kanssa lähdettäisiin liikenteeseen. Se puhelu ei sido sua mihinkään. Muista myös tilata tää kanava, jos sä et ole vielä tilannut. Mä julkaisen videoita säännöllisesti juuri näistä aiheista. Rasvanpoltto, kehon koostumuksen parantaminen, aineenvaihdunta, hormonit. Kaikki videot tulee olemaan suomeksi ilman minkäänlaista humpuukia. Nähdään seuraavassa videossa.